Mun nimi on Petri Vaurmo ja tervetuloa Punavuoreen Pursimiehen kadulle. Mä vien teidät nyt katsomaan asuntoa tässä vieressä. Kyseessä on 45 neliötä, kaksio. Asunto on vasta remontoitu ja siellä on parveke ja hienot näkymät sisäpihalle. Mennään katsomaan. Asuntohan oli täysin remontoitu ja remontin yhteydessä keittiö myös uusittu kokonaan. Asunnon erottomia vauhtikortteja on nämä koko huoneiston levyiset isot ikkunat, josta aukeaa näkymät tänne sisäpihalle. Tilava kylpyhuone on myöskin uusittu tyylikkään materiaaleja. Asuntohan on tällä hetkellä tyhjä, eli heti vapaa, mutta tässä muutama esimerkki, miltä asunto voisi näyttää sisustettuna. Eli kun haluatte päästä tutustua tähän kotiin, ottakaa muhun yhteyttä. Mun nimi oli Petri Vauramo ja me nähdään täällä Punavuoressa. Tervetuloa!